Oman konesalin rakentaminen ja siihen niin kuin resursseja ja rahan investoiminen kannattaa silloin, kun sulla on niitä resursseja. Eli kuka pitää huolta sitten siitä fyysisestä kerroksesta öisin, iltaisin, viikonloppuisin, kun yleensä asiakkaan oma IT ei ole töissä. Fyysinen turva on hyvä ottaa huomioon, kun mietitään erinäköisiä ratkaisuja, missä sitä omaa palvelinympäristöä ajetaan, että aika moneen paikkaan pääsee puhumalla. Meidän konesali ei pääse. Toimintavarmuus on sellainen asia, jolla niin kuin on merkitystä, koska mikä tahansa tämän päivän organisaatio sitten onkaan, niin jos sulta otetaan IT-päiväksi pois, niin sille yleensä pystytään laskemaan hintalappu. Private Cloud-ratkaisussa tämä kaikki on ulkoistettu sinne kumppanille, jonka konesali on valittu. Me pidetään huolta siitä, että laitteet käy ja kukkuu, niillä on elinkaarta. Siellä ei tule yllätyksellisiä kuluja, mitä esimerkiksi tuolta julkipilvestä saattaa tulla, että kun me viedään sinne jotain, niin sen yksikköhinta on tämmöinen, mutta sitten jos me halutaankin käyttää sitä, niin sen yksikköhinta onkin jotain siihen päälle. Data protection ratkaisuja meillä on erilaisia, eli me pystytään turvaamaan siellä meidän private cloudissa olevat asiakkaan datat lähtökohtaisesti niin, että meillä on siitä 3 kopioa 2 eri lokaatiossa ja yksi niistä on aina fyysisesti irrallaan sitten näistä muista. Toinen on tietysti se datalokaatio, että jos asiakas tai asiakkaan sidosryhmät vaatii, että data pitää olla Suomessa, niin silloin se private cloud on siihen sitten se oikea ratkaisu.